Heipä hei! Minä olen Aapo Kukko ja olen päätynyt vesireittien valtateitä virran mukana tänne Oulujoen suistoon. Niin kuin muutkin merkittävät kaupungit, myös Oulu on syntynyt deltalle, kaupan, kulttuurin ja geenien ikiaikaiselle kohtaamispaikalle. Näillä suistojen toreilla, meriteiden ja sisämaiden aatteet ja ihmiset ovat kohdanneet. On ollut liikettä ja elämää, on syntynyt uutta ja vielä nykyäänkin monenlainen yhteisöllisyys on kunniassa. Miten tanssi näkyy erilaisissa yhteisöissä? Se luulisi, että tanssin keinoin kyllä pystytään luomaan aika kiinteitä, vahvoja suhteita ja siteitä ihmisten välillä. Mä itse teen tosi paljon yhteisön kanssa työtä ja tanssi on osa tätä työtä. Ja mä koen, että varsinkin sellaisissa yhteisöissä, joissa tanssi on ehkä kiellettyä tai se on nähdään jollakin tavalla vaikeaksi tai ei hyväksytyksi, niin sellaisissakin yhteisöissä mä työskentelen, mutta silloin se tanssi tosiaan on osa vähän laajempaa toimintojen kirjoa. Ja silloin se ehkä nähdään myös semmoisen helpommin hyväksytympänäkin. Miten tämä talkoohenki ja talkoon yhteisönä, niin miten se näkyy täällä kesän saunalla? Kyllä tässä on vuosien varrella tullut semmoinen mahtava porukka tähän. Ja sitten se kyllä täytyy kyllä kiittää kaikkia talkoolaisia, että ilman niitä tämä ei kyllä pysyisi pystyssä, että ei olisi lämmittäjä. Tänäkin kesänä yli 70 lämmittäjää ollut vuoroissa ja sitten kyllä on yritetty myös talvikautena pitää yhteisöllisyyttä saunottu talvellakin. How do you describe the community of kesän sauna? I think we are quite like an energetic enthusiast community. Like people just come here to work for like two and a half hours or something. Without any kind of like salary or anything, so it means that like people would love to keep the fire of the sauna warm, burning. So I think it's more about like the passion within everybody, and then I feel like people here are so passionate to contribute to the community, and I think it's also the reason why like people would love to return to the sauna, because like people feel that they are welcomed here. Like you, when you see the smiles of the volunteers welcoming them to the sauna, and then after that, like people also are very friendly in the sauna. We talk a lot there, so I think here people have like a feeling of being like home, being safe and open, and like enjoy the nature. So I think it's almost perfect. Mitäs tulevaisuus kesän saunan suhteen, että onko se löylyisä vai onko jonkinlaisia häkälöylyjä tiedossa? Kyllä se tulevaisuus näyttää siltä, että kesän sauna pitää paikkansa tässä. Ja sitten onhan seuralla myös tuo pysyvän sauna hankekin tuossa vireillä. Että mulle on yleensä hirveän tärkeää, kun joko mä esiinnyn tai ihan vaan tanssin kotona, että mä saan purkaa tunteita ja ajatuksia, ne yleensä vähän patoontuu aina silloin tällä, niin keholla on hyvä päästä, liikkeellä hyvä päästä irti. Tuossa äsken, kun vähän keskusteltiin, niin jäi mieleeni lause, jonka sanoit, että tanssi on kaikkien juttu. Avaisitko vähän tätä, miten se on kaikkien? No meillä kaikilla on keho, ja keho liikkuu eri tavoin. Toki jotkut ihmiset on ehkä arempia, ja ei ehkä kutsu sitä tanssiksi, mutta mä itse koen, että kaikki liike periaatteessa voi olla tanssia. Ja sitten se, että mikä siitä tekee tanssitaidetta, niin sittenhän se on, että mihin kontekstiin se sitten laitetaan. Onko tanssi sellainen taidemuoto, että se pitäisi ymmärtää? Onko se sellaista
rationaalisen ajattelun jatketta vai onko se, tuleeko sen magiikka jostain muualta? No minun mielestä tulee ihan muualta, mutta toki niin kuin koreografia, jos katsoo niin kuin koreografiaa, ei pelkästään liikettä, vaan koreografiaa, niin silloinhan moni haluaa ymmärtää tanssia, mutta ei sitä tarvitse välttämättä ymmärtää. Että mä koen, että tanssissa on se, että siihen voi jollakin tavalla katsojan liittyä siihen tanssiin ihan vain katsomalla. Mä ainakin koen, kun mä oon katsomassa tanssiteosta, että mä jotenkin mun ryhti muuttuu ja mä jotenkin oon siinä penkin reunalla. Ja jotenkin se niinku vaikuttaa minuun kehollisella tavalla joka tapauksessa, vaikka mä en välttämättä sitä niin loogisesti ymmärtäisi, mitä siellä näyttämällä tehdään just nyt. Mutta että jotenkin se oma keho on vuorovaikutuksessa näiden esiintyjien kehoon. Yleensä kun tanssissakin on kysymys kokonaisuuksista, että siinä yhdistyy musiikki, värit, valaisu, tila. Se saattaa avautua vasta paljon myöhemmin ja silloin kokee sen oivalluksen ja tulee se tyydytys siitä. Ei millään muulla Suomen kaupungilla ole kävelytietä, jota voisi verrata Merikosken ylivievään maantiehen siltoineen ja saarineen. Koko komeudessaan leviää siinä eteesi kuohujen aavikko, millä riemulla se täytti nuoren mieleni, kun ensi kerran saavuin Ouluun ja kevätiltana yönä näiltä silloilta katselin sitä valon tummettua rannoilla männiköissä, mutta valuessa yhä runsaana kultana vaahdoille. Ylämaan kuormia matkasi pölyistä maantietä siltain poikki. Padoilta, joita paraillaan rakennettiin, kuului pauketta ja ääniä, ja sataman puolella näkyi pitkiä tervaveneitä, tervakansaa ja vielä kaupunkilaisiakin toimissaan. Yhtä väsymättä kuin päivä kiersi rataansa, yhtä uupumattomana Merikoski purki vapautuneita kuohujaan. Ja vaikka lopulta päivä hetkeksi väsähti, niin koski ei hervonnut hetkeksikään. Sinä iltana rakastuin minä Ouluun, ja rakkaus on kestänyt tähän päivään saakka. I think the first and most important thing is you must know that an air guitar is heavier than a their guitar. Yes, exactly. When you put the strap on, it's got some weight, which you've already done. Your shoulders sink down. You remember that the air guitar is an invisible body, but there's air encompassed inside of it. So if you imagine that, the neck of a guitar doesn't bend like this. There's shape to it, so you must retain that shape. So you need to get on the mindset of a level of maybe a child perhaps, where you're opening your imagination a little bit. Yes, yes. Open your heart a little bit to the magic that the air guitar possesses. So you've got the magic in your mind and in your heart, and you see it in your hands, you believe that you're holding it. You're right-handed? Yes. Okay, so you'll pick with your right hand. I like to spread my fingers out like this. Spread them. Pinch the pick, there you go. So you just emphasize more that you've got something in your hand, exactly. So we got some picking, and then our left hand will be the fingers on the fret, exactly, exactly. And some high notes will be down here, so further down on the neck, slide down, there, okay, there we go, there we go, there we go. Low notes up here, do-do-do-do-do-do-do. High notes, low notes, do-do-do-do-do. Just maybe take your tongue and go like this, yeah. Let me see your tongue like this. Yes, slide it. Even make some like visceral grunts when you do it, like get animalistic with it. Yeah. Okay, so let's try the tongue flick and make some bring some sounds from your gut. Ready? Yeah. perfect. I think you're ready to go. That's fantastic. Yeah. I went to New York City for the first time because of air guitar, and I met air guitars from all over the United States and started to realize, oh, there's a lot of other people that are weird like me and think this way. And then it keeps growing and growing and growing to ultimately come to Oulu and the World Championships, and you have all these countries from all over the world
doing the same thing, and it's, I don't know, man, it's amazing. It's really amazing. How do you describe the community of Air Guitar Family? Oh man, how I would describe the community, I think on the surface, it's very easy to just observe and say this is just a group of weird, crazy people. And you would not be wrong, it is a bunch of weird, crazy people. But if the more you get to know them and the deeper you get into the community, you find that it's a collected group of people that are all like-minded individuals. We're all on the same level. We like to have fun. We don't take ourselves too seriously because we realize what we're doing is pretty absurd, but we embrace the absurdity. We embrace the willingness to play because there's a lot of play involved. And when I say play, I don't mean like literally playing the instrument, but playing like a child, like getting into this state of magic where magic is real. But you start peeling layers back and you get to something deeper, or at least I have found something deeper within the community. And there is intention behind the art of air guitar. Some sort of shared imagination and to maybe find the inner child. That is true. We do get a chance to come back and play with this inner child. And when you do that with a lot of people doing it at once, it just creates a safe space to do this. Yeah. And as an audience member, someone watching it, I think they also can't help but get lost in that as well. And like, it evokes that childlike wonder in them as well. So yeah. This idea that air guitar can create world peace, like I think that's very easy to say. And yes. I think people hear it and like, yeah, sure. But if you're willing to go even further with that, I think that concept of world peace sounds, some people might say that that's impossible. You can't obtain that. Yeah. And I'm not here to argue whether you can or not, but I do know that the things in which air guitarists have the ability to do collectively as a whole can do these tiny little things. Like we come to Oulu and everyone's in a good mood and we're having fun and we're singing karaoke and we're eating pizza on the sidewalk until 7 a.m. and there's smiles and good energy. And I like to preach to the air guitarists to take this stuff home. And they're very simple things, like when you go back to your community, say hi to your neighbors, like meet your neighbors, know who your neighbors are. If you're at the grocery store, you know, hold the door open for someone, smile and just wait. Just very small little acts of kindness, I think, go a long way. And these little tiny acts of kindness, I think, can create ripples. And if I'm doing that in my community, and you know, an air guitarist here in Oulu is doing it in Oulu, and another in Germany is doing it, and Japan and Poland and all over the world, if we are doing this, it creates these ripples. So I think through these acts of kindness, world peace can be obtained, absolutely. That's almost melting my heart because it's so so good to hear. But shall we keep rocking? Yes, let's keep rocking. Do you know what a windmill is? You know. Ehkä ilmarokki tähden ura siintää jossain kaukaisuudessa. Nyt kuitenkin on hyvä istahtaa hetki ja katsoa kaukaisuuteen. Alueen rakennukset ja maisema kutsuvat pysähtymään. Ihmisen kun on välillä syytä rauhoittua ja tutustua asuinpaikkaansa, muistella sen historiaa sekä vaiheita. Millainen rooli kaupungin fyysisellä suunnittelemisella on kaupungin henkiseen ilmapiiriin? Nyt kun täällä vesiympäristössä tai veden äärellä ollaan, niin tavallaan sitä pohtii sitä tavallaan kiitollisena myös, että kun meillä on nämä hienot reitit täällä ja on tavallaan tuutu ihmiset vesistön äärelle, että entä jos se olisikin toisin ja kuinka paljon se sitten vaikuttaisi meidän hyvinvointia vaikka laskevasti. Että no, kuinka pitkä olisi arkkitehtuurille sopiva kvartaali? Nythän suunnitellaan noin 50 vuoden rakennuksia hyvin paljon. Jotkut kaupungit on asettanut paljon pitemmäksi sen iän. Mutta
jos nyt äkkiä sanoisin, niin itselle se 100 vuotta olisi semmoinen hyvä kvartaali, koska näen näitä 300-vuotiaita rakennuksia, jotka toimii yhä käytössä. Onko toi maisemasuunnittelu menossa, jos mietitään nyt tätä 100 vuotta esimerkiksi, niin onko se, voisiko se mennä hyvään suuntaan vai meneekö se johonkin sellaiseen, mihin sen ei pitäisi mennä? Niin, no 100 vuotta aika pitkä sykli, että jos sitä katsoo taaksepäin, niin varmaan ollaan menty hyvästi alaspäin, mutta ehkä voisi sanoa nyt ainakin omasta mielestä, että ollaan menossa taas niin kuin parempaa suuntaa, että ei mennä ihan niin kuin silmittömästi vaan niin kuin rahaa eillä kaikessa, että myös mietitään sitä hyvinvointia ja tämmöistä. Että tietenkin tuommoisen, niin kuin, jos miettii sitä, että vaikka tuosta tuo ohitusuoma avattaisiin niin kuin isommassa mittakaavassa, niin kyllähän se olisi niin kuin, tietyllä tapaa sitä luontoa tuotaisiin lähemmäksi, niin se olisi niin kuin sinällään hienoa. Ja onhan se niin kuin ihan kaupunkilaiselle semmoista, niin kuin, kyllä sanotaan, että kalastus on niin kuin mielenterveyslääkettäkin, että semmoinenkin hyvä kulma siinä on miettiä. Että totta kai sitten niin kuin tämmöinen luonnon monimuotoisuus, niin se on tärkeää, että on niin kuin. Mutta sitä, jos sitä rakentamista miettii, niin siihen on niin kuin selkeät kyllä niin kuin stepit, miten tuota voisi lähteä niin kuin rakentamaan niin kuin vapaammaksi. Että ei heti ensimmäisenä tarvitse alkaa niin kuin betonia piikkaamaan niin kuin voimalaitoksen osalta. Että niin kyllä varmasti pystyisi yhdessäkin olemaan tuossa voimalaitos ja kalat. Maailmalta vaan hakemaan oppia ja vähän ehkä voimayhtiöt voisi niin kuin kukkaron nyörejä avata sen suhteen, että paljonko sitä vettä saadaan juoksemaan tuota ohitusuomasta. Niin semmoista. Musta tässä esimerkiksi Oulussa on niinku just mahtava potentiaali se, että meillä voi olla yhtä aikaa sekä semmoista luonnonmukaisempaa että urbaania. Ja tavallaan se kontrasti siinä on niinku kiinnostava myös sitten niinku jatkosuunnittelun näkökulmasta. Että monesti ehkä vähän liikaa ajatellaan silleen, että ne on toistensa poissulkevia asioita. Tässä itse näkee, että paras urbanismi syntyy esimerkiksi tuolla vastakkaisella rannalla, kun ihmiset siellä on niinku festarit käynnissä, kun jengi kalastaa ja lenkkeilijät menee ohi ja ihmiset pysähtyy ja siinä tapahtuu spontaaneja kohtaamisia. Ja siinä ollaan kuitenkin sit luonnon äärellä. Se on aika hyvä sellainen esimerkki, että mitä voi niin kuin parhaimmillaan olla. Se on niin kuin sekä luontoyhteys, ollaan välittömässä veden läheisyydessä, kalastetaan. Ja sit myös siinä on se sosiaalinen konteksti ja ihmisten niin kuin kotien suorassa yhteydessä kaupungin keskellä. Täällä jokisuistossa aikakaudet ovat seuranneet toistaan. On ollut lohen aika, on ollut tervan aika, on ollut uiton aika sekä edelleen jatkuva vesivoiman aika, joka sekin tulee joskus tiensä päähän. Viimeistään silloin, kun maa Perämeren pohjassa on noussut niin korkealle ja kallistaa Oulujoen virtaamaan takaisin itään. Nyt kuitenkin vesi Oulujoessa vain jatkaa virtaamistaan ja ihmiset rannoilla häärivät uusien innovaatioidensa kimpussa. No niin, maistellaanpa sitten vähän lohtakin, ei tarvitse nelissään olla. Kiitos. Siitä vaan, olkaa okay. Hyvät. Ennen oli esimerkiksi toi vesibussi kulki tuolla joessa, niin itse miettinyt sitä, että entä jos meillä olisi vesibussi ja onko se kuskillinen vesibussi vai onko se joku, minkä joku vaan ottaa tuosta ja se on itseohjautuva tai muuta. Että tommosia asioita, niin kuin mä odotan, että mä näkisin tulevaisuudessa, että semmoinen vapaa liikkuminen ja tavallaan kaupunkitilassa semmoinen spontaani toimiminen on niin kuin entistä helpompaa. Toivon mukaan 100 vuoden päästäkin osataan arvostaa maantieteellistä sijaintia
tätä maisemaa ja on arkkitehtuuria, mikä kestää ja ottaa vastaan tulevat sukupolvet ja niin edelleen. Niin, kyllähän sitä saa vuoden päästä. Voi ihmiset varmaan, jos tuo voimalaitos vielä tuossa on, niin katsoa, että on ollut hulluja, kun tämmöisen tehnyt. Vaikka se tietyllä tapaa karu on, mutta jonkun mielestä se on myös kaunis. Ei välttämättä tarvitse sitä heti olla purkamassa. Että voisi saavuuden päästä näyttää vähän hullulta. Tavallaan niin kuin rakenteina todella mielenkiintoisia näin niin kuin arkkitehdin mielestä. En tiedä sitten, miten muit näkökulmasta. Niin, kyllähän tietenkin samaan jokkeen vesivoima ja lohikin mahtuu, mutta se vaatii vähän niin kuin molemmilta osapuolilta vähän vastaantuloa. Että se on, niin kuin, se on fakta, että ne kyllä mahtuu siihen. Että ei munkaan mielestä tuolta tarvitsisi ihan niin kuin tuosta olemattomiin purkaa välttämättä. Että sen pystyy kyllä järjestämään sen niin kuin kalojen ylös- ja alasmenon muullakin tapaa kuin tuosta niin kuin pääväylästä niin sanotusti. Sitten kun nyt muistellaan sitä koskea, mikä on tietysti iso menetys ja sillä on ollut niin kuin omat merkityksensä aikanaan, jotka vaikuttaa meihin edelleen ja sitten se on niin kuin sellainen trauma monelle se kosken menetys, mutta sitten taas jos mietitään, että meillä on niin kuin tässä aika pitkään jo ollut tämä patorakenne ja siihen on ehditty kiintyä ja tämä Alvar Aallon visio tästä vesipeilistä tavallaan suhteessa mukautumaan siihen patorakenteisiin ja siihen myös tuon vesistön niin kuin maan kohoamiseen ja kaikkeen. Ja me ollaan totuttu siihen ja sitten sekin on niin kuin tavallaan, se on myös sit menetys, jos se täysin muuttuu. Mutta et se on kyllä mielenkiintoinen suunnitteluhaaste sitten ikään kuin mukauttaa nämä kaikki tarpeet. Te ei tarvitse kahdesti kysyä, että kumman ottaisit mieluummin, että kuohuvan kosken vai niin. Padon, niin siinä on niin kuin helppo valinta se ainakin itsellä henkilökohtaisesti. Ouluhan on siitä mielenkiintoinen paikka, että meillä on tämä kohoava maan kamara täällä edelleen ja tavallaan meri väistää kauemmas koko ajan ja suistoakin tässä ruopataan, että täällä pääsee veneet liikkumaan, että sitäkin on niin kuin pohtinut, että miten siihen ikään kuin sopeudutaan. Että kaupungillahan on siitä visio, että noille nouseville saarille rakennetaan rakennuksia ja se siitä on niin kuin semmoisia alustavia visioita heilläkin. Et se on aika dynaaminen ympäristö, että kun vesi pakenee vuodessa aika paljon itse asiassa ja tuolta tulee ruovikkoa esiin ja sitten itse pohtii sitä, että onko se ruoppaaminen se hyvä tapa vai että yritetäänkö me viimeisen asti pitää kiinni noista vesialueista vai hyväksytäänkö me sieltä nouseva luonto ja nämä erilaiset maan kohoamaan biotoopit ja sitä varmaan sitten kaupungillakin aika paljon pohdiskellaan. Katselen maisemaa jollain tapaa uusin mielin ja ajatuksin. Mennyt ja tuleva lyövät kättä keskenänsä. Mitähän tulevaisuudessa muistetaan tästä ajastamme?